Hyvää iltapäivää kaikki ja tervetuloa Suomalaisen Länsin kauppakamarin pakoteinfoon. Minä olen Tarja Teittinen, SVKK:n palvelujohtaja ja moderoin tätä tapahtumaa, jossa asiantuntijanamme jo monille meistä tuttu Aleksi Pursiainen, Solid Plan Consultingin toimitusjohtaja. Hän on luvannut ensin meille kerrata tänään lyhyesti tämän pakotetilanteen ja varmaankin päivittää myöskin näitä USA:n pakote asioita. EU:n kuudes pakotepaketti ei ole vielä julkinen, se on vähän myöhässä ilmeisesti, mutta ehkä siitäkin jotakin ajatuksia kenties kuulemme näin ennakkoon. Voin vakuuttaa, että heti kun tulee tietoa tästä EU:n kuudennesta pakotepaketista, niin me pyrimme Aleksin kanssa järjestämään nopealla aikataululla heti vastaavan infotilaisuuden sen sisällöstä. Kannattaa seurata meidän nettisivujamme. Muistutan meidän nettisivuista muutenkin. Siellä on paljon hyvää tietoa. Siellä on tämä päivittyvä uutisseuranta pakotteiden vaikutuksista yritysten toimintaan. Lisäksi siellä on omalle osastolleen kerätty nämä eri tahojen määrämät pakotteet. Ja tietysti meidän tulevat tapahtumamme, joita olemme nyt tässä kevään aikana järjestäneet yhteistyössä EK:n kanssa lukuisia liittyen tähän pakotteiden aiheuttamaan tilanteeseen, missä yritykset joutuvat toimimaan. Kaikki nämä meidän tapahtumat on yrityksille avoimia, kaikille yrityksille avoimia ja maksuttomia, ja ne tallennetaan ja tallenteet löytyvät meidän sivultamme, tämäkin vielä tämän päivän aikana, ehkä viimeistä huomenna, samoin kuin EK:n sivulta löytyy tallenteet. Tässä diassa näkyy vielä meidän seuraavat tapahtumamme. 12. päivä toukokuuta meillä on venäjänkielinen pakoteinfo meidän venäjänkielisille asiakkaille. 18.5. on sitten Suomalais-Venäjän kauppakamarin virallinen jäsenten kokous, kevätkokous, johon on tullut kutsut erikseen meidän jäsenillemme. Ensimmäinen kesäkuuta järjestämme vielä uusinnan päivityksen Venäjän vastatoimista lännen pakotteille. Nythän ollaan myöskin odoteltu tässä viime päivät niin sanottua Putinin listaa tai tätä Venäjän omaa sanktiolistaa. Sitäkään ei ole vielä valitettavasti tarkempia tietoja, mutta pyrimme kertomaan heti, kun tiedot tulevat julkisiksi. Ja sitten vielä 9.6. järjestämme yhteistyössä ruotsalais-suomalaisen kauppakamarin kanssa Ruotsin markkinamahdollisuudesta tapahtuman. Tosiaan nämä on kaikki, paitsi tuo jäsenten kokous, kaikille yrityksille avoimia ja maksuttomia. Pidemmittä puhetta, ryhdytään hommiin, päästään Aleksin kohta ääneen, mutta muistutan, että osallistujat voitte lähettää kysymyksiä tuon Q&A-chatin kautta tähän tilaisuuteen. Kysymykset ovat anonyymejä, muut osallistujat eivät näe teidän lähettämiä kysymyksiä, ja sitten Aleksi vastaa niihin sen mukaan, kun aikaa riittää. Ole hyvä, Aleksi. Päästään sinut vuoroon. Kiitos, Tarja. Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa taas pitkästä aikaa, jos niin voi sanoa, tähän meidän pakoteinfoon. Jos saan siitä seuraavan tien oikeastaan heti, niin tosiaan tämän päivän asialistalla on lyhyt kertaus, katsaus tulevaan siitä, mitä tiedetään, niin sitten vapaita keskusteluja ja kysymyksiä tästä niin kuin kertauksen omaisiksi Euroopan unionin pakotteet sellaisena kuin ne tällä hetkellä on. Eli meillä on, niin kuin hyvin tiedätte, niin jo varsin mykistävän laajat vientirajoitukset mun asiakaskunnassani, jotka tietysti ehkä korostuneesti on sellaisia, jotka on näihin rajoituksiin törmänneet, mutta niin kuin siis jo varhaisessa vaiheessa niin alkaa näyttää siltä, että on hyvin, hyvin harvaa sellaista toimintaa, johon liittyy minkään tavaran tai palvelun siirtyminen rajan yli, joka ei jollain tavalla olisi näiden säädösten koskettamaa, joko sen johdosta, että sen viennin kohteena itsessään on sellainen tuote, joka joko sinne liite 7 sanallisten määritelmien puitteisiin mahtuu, tai sitten viimeistään näiden tullikoodiensa perusteella sinne esimerkiksi tähän uuteen, tai siis uusimpaan
nyt jo kuukauden vanhaan liitteeseen 23, jossa on hyvin sekalainen joukko erittäin niin kuin laajalla spektrumilla erilaisia vientikiellon kohteena olevia tuotteita. Tai sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun pitää jotakin palveluita tarjota, olisi sitten yhtiön sisäisiä, esimerkiksi tytäryhtiöpalveluita IT-sektorilla tai muuten, taikka sitten vaikkapa käyttöönottoon, asentamiseen ja muuhun liittyviä palveluita, niin erittäin tarkkana on syytä olla, koska tosiaan niin hyvin, hyvin harva pystyy kokonaan nämä rajoitukset välttämään. Tuontikieltojen puolella ollaan edelleen niin kuin selvästi rajatetummassa tilanteessa, mutta sielläkin toki sitten tuonne liitteeseen 21, joka Suomeen osui muun muassa näiden metsäteollisuuden tuotteiden ja renkaiden osalta, niin mahtuu sellaisia asioita, jotka sitten ehkä vähän kapeammilla sektoreilla, mutta sitäkin voimakkaammin vaikuttavat. Noihin finanssisektorin pakotteisiin en tässä mene sen enempää tässä kertauksessa, niin ehkä muistutaan kuitenkin sitten siitä, että tosiaan niin kuin keskittyminen näihin vienti- ja tuontirajoituksiin ei saa sokeuttaa teollisuusyrityksiäkään siltä, että myös nämä muut rajoitukset, nämä finanssisektorin rajoitukset, joko näiden pakotelistausten tai sitten näiden pankkirajoitusten ja muiden näiden eri niin kuin takaovien kautta niin kuin kumpuavien vaikutusten takia voivat olla merkityksellisiä myös silloin, kun toimitaan ei-finanssisektorilla. Mutta jos mä saan nyt sitten sen seuraavan slaidin, niin mehän ollaan tosiaan odotettu tätä nyt sitten kuudenneksi paketiksi ristittyä uutta sääntelyä jo hetken aikaa. Meidän tiedot tällä hetkellä siitä, että mikä se sisältö on, niin perustuu käytännössä komission julkisiin statementteihin, julkisiin lausuntoihin, joissa on nostettu esiin nyt nämä tässä keltaisella värjätyt viisi eri tyyppistä uutta pakotetta. Se, että juuri nämä on mainittu puheessa, ei tietysti tarkoita sitä, että ne olisivat välttämättä se niin kuin viimeistä pilkkua myöten se kokonaisuus, mitä sieltä tulee, eli sinänsä on, ei välttämättä voida sulkea pois sitä, että jotakin esimerkiksi täydennyksiä tulee noihin muihin luetteloihin, vientituontirajoituksiin esimerkiksi, ei ehkä mitään kokonaista uutta, siis näiden lisäksi mitä tässä on, mitään kokonaista uutta isoa kokonaisuutta, mutta esimerkiksi täydennyksiä sellaisiin reikiin, mitä siellä on havaittu niissä eri vienti- ja tuontirajoituslistojen kuvauksissa. Mutta jos nyt kuitenkin kiinnitetään huomioon näihin, mitä on luvattu, että on tulossa selkein ja vähiten kysymyksiä herättävää on nämä uudet pakotelistaukset, eli komission puheenjohtaja on sanonut, että sellaisia luonnollisia henkilöitä, jotka ovat vastuussa sotatoimista, siis sotatoimien niin kuin johtamisesta, suunnittelemisesta, eli varmaankin juuri sitten korkea-arvoisia upseereita ollaan lisäämässä tuonne luetteloon. Samalla on viitattu muihin henkilöihin. Me ei tiedetä, ketä ne henkilöt on ja onko esimerkiksi suunnitteilla sitten uusien oligarkkien lisäämistä luetteloon. Sitä ei ainakaan nimenomaisesti en huomannut, että on mainittu, mutta ei ole niin kuin poissuljettu, että näinkin tapahtuisi. No sitten tuon pankkisektorin osalla se lupaus on se, että Sberbank nyt sitten lisätään niiden pankkien joukkoon, jotka ovat tämän Euroopan unionin määräämän niin sanotun SWIFT-kiellon, eli sen niin kuin maksuliikenteen toteuttamiseksi tarpeellisten viestien välittämispalveluiden kiellon kohteeksi tulisi. Tällä hetkellähän on nyt niin, että siellä on 7 pankkia tämän SWIFT-kiellon kohteena, mutta jos en nyt ihan väärin muista, niin ne samat 7 pankkia on myöskin nyt täällä EU:n tämän 269, miksi mä ikinä korjaa tuota viittausta tuohon regulaatioon oikeaksi, niin 269 asetuksen mukaisen niin kuin varojen jäädyttämiskiellon ja varojen saataville asettamiskiellon kohteena, joten sen SWIFT-rajoitteen niin kuin eurooppalaisesta näkökulmasta sen SWIFT-rajoitteen lisävaikutus on ollut aika vähäinen nyt sitten enää siinä vaiheessa, kun VTP-pankkikin sinne jäädytyslistalle lisätään. Mutta nyt Sberbank siis lisättäisiin tänne SWIFT-rajoituksen piiriin, mutta ei siis näiden ennakkotietojen mukaan sinne jäädyttämisrajoitteen piiriin, joka siis tarkoittaisi nyt sit sitä, että eurooppalaiset pankit eivät käytännössä voisi enää maksuliikennettä Sberbankin kanssa harjoittaa. Huomattavaa on siis se, että Sberbankhan on ollut nyt jo Yhdysvaltojen
SDN-luettelossa joitakin viikkoja, ja vaikka en nyt ole asiasta suoraan suomalaisten pankkien kanssa puhunut, niin olisin yllättynyt, jos he olisivat sitten sen siirtymään jälkeen Sberbankin kanssa rajat ylittävää maksuliikennettä sen Yhdysvaltojen pakotteiden kanssa johdosta harjoittaneet, mutta nyt siis kaikki pankit, jotka ovat luottavat tähän SWIFT-verkostoon, siis myöskin ei-eurooppalaiset pankit, jotka haluaisivat Sberbankin kanssa varoja siirtää SWIFT-verkoston kautta välitettävien viestien perusteella, niin eivät sitten tulisi tämän kierron jälkeen sitä enää, niin kuin eivät kykenisi sitä enää tekemään. Oletan, että siihen säädetään jonkunlainen siirtymäaika, mutta en ole varma. No sitten tuonne muiden pakotteiden joukkoon nopeasti viittaan näihin mediapakotteisiin, eli on luvattu, että 3 uutta venäläistä tiedon mediaa, ilmeisesti televisiokanavaa siis, lisätään tänne jo entuudestaan voimassa olleeseen kieltoon, 2 venäläiseen toimijaan kohdistuvaan kieltoon välittää, tai sanotaan niin päin, että eurooppalaisiin toimijoihin kohdistuvaan kieltoon välittää näiden venäläisten uutislähteiden uutisia EU:ssa, eli tämmöisten venäläisten valtio-omisteisten kanavien, joiden uutissisällön voinee olettaa olevan hyvinkin propagandavärikkäistä. No sitten näihin ehkä sitten uudemman tyyppisiin kieltoihin, niin tuonne vientikiellon piiriin ollaan nyt sitten luvattu lisätä, komission puheenjohtaja viittasi niihin Accounting Management Consulting Organization, sana mitä se käytti, ja Spin Doctor Services. Oletan, että hän ei viittaa tätä 90-luvun hetkellistä menestystä niittäneeseen yhtyeeseen, vaan varmaankin sitten jonkinlaiseen niin kuin tämmöisiin public relations-tyyppiseen konsultointiin. En ole ihan varma, että mitä se sillä tarkoitti, että Yhdysvallat ja Britannia, jotka on niin jo tässä niin etunojassa niin edenneet, niin ovat minusta nimenomaan keskittyneet näihin management consulting ja accounting services-tyyppisiin palveluihin. Mutta odotamme nyt kiinnostuksella, että mitä sieltä tulee täsmälleen ottaen ja miten ne on määritelty, ja erityisesti että kuinka huolellisesti sinne on spesifioitu vaikkapa se, että minkälaiset konsulttipalvelut ovat kiellettyjä. Että tietysti jos ei sitä ole huolellisesti hyvin tarkkaan määritelty, niin sen piiriin voi sitten tulla kaikenlaista semmoista, joka ei välttämättä ole just nimenomaan management consulting, mutta jotain muutakin. Eli kiinnostuksella odotamme tämän niin kuin säännön muotoiluja ja sen mahdollisia poikkeuksia. Ja sitten tietysti se kaikkein suurin potentiaalinen, erityisesti niin kuin taloudelliselta ja poliittiselta vaikutukseltaan suurin, on tämä öljyn tuontia koskeva kielto. Tämähän on tietysti myöskin se syy, minkä takia se pakotepaketti ei ole vielä tullut, ei ole vielä valmis, ei ole vielä julkaistu, ei ole vielä voimassa, on se, että ei olla onnistuttu löytämään yhteisymmärrystä siitä, että minkälaisella aikajänteellä se öljyn tuontikielto pitäisi ottaa voimaan, ja erityisesti on niin, että eräät jäsenvaltiot ovat vaatineet itselleen erittäin pitkiä, siis vuosikausia kestäviä poikkeuslupia tästä öljyn tuontikielosta vedoten siihen, että heidän oma teollisuutensa on niin kuin lukkiutunut venäläiseen öljyyn niin pitkäksi aikaa, että vahingot olisi niin kuin epäsuhtaisia, jos se edes muutaman kuukauden aikajanalla pitäisi niin kuin venäläisestä öljystä luopua. Tämähän on nyt siis tietysti nyt erittäin kova testi eurooppalaiselle yhtenäisyydelle ja sille solidaarisuudelle yhtäältä sitten näiden jäsenvaltioiden osalta ja heidän kykynsä joustaa yhteisen intressin edessä, ja sitten toisaalta tietysti varmasti on keskusteluja myös siitä, että millä tavoin muut jäsenvaltiot voisivat sitten tukea niitä yksittäisiä jäsenvaltioita, jotka voivat perustellusti väittää, että heidän etunsa kärsisivät olennaisesti enemmän kuin muiden. On varmaan niin, että ollaan pettyneitä monessa pääkaupungissa siihen, että kuinka pitkään tässä on niin kuin kestänyt. Täytyy nyt toivoa, että se ei johda sitten siihen kuitenkaan, että se aidosti alkaisi rapauttamaan eurooppalaista yhtenäisyyttä tässä, joka on siis ollut EU-jäsenvaltioiden kesken aivan siis ennennäkemättömän jykevä näiden pakotteiden säätämisen osalta tähän asti. Toivotaan, että se tästä kysymyksestä päästään johonkin ratkaisuun. Mutta joka tapauksessa on varmasti niin, että tämän
tämä kuudes paketti ja sen julkaiseminen nyt odottaa sitä, että se öljykysymys saadaan ratkaistua. En usko, että paine alkaa käydä niin kovaksi, että ei se kovin pitkään enää voi viipyä, mutta en tosiaan sen tarkemmin tiedä. No hyvä, tässä oli se EU-paketetilanne, jossa on seuraavan dian. Niin nopeasti vielä, Yhdysvallat on etunojassa, ehti jo nyt sitten muutama päivä sitten säätää uusista pakotteista. Siellä avainasemassa oli tämä uusien TV-asemien, tai tuonne Yhdysvallat harrastaa tätä TV-asemien toiminnan rajoittamista näiden pakoteluetteloiden kautta, eli sinne lisättiin 3, kohan niitä oli tässäkin tapauksessa, televisioasemaa SDN-pakoteluetteloon, joka on siis tämä Yhdysvaltojen varojen jäädyttämisluetteloa vastaava luettelo. Ja sitten samoin sinne SDN-luetteloon lisättiin yksi uusi pankki, tämä Moscow Industrial Bank, jo entuudestaan pitkään joukkoidessa, siis myöskin tämä Sberbank jo entuudestaan on. Ja varmasti kuitenkin kiinnostavin oli tosiaan se, että Yhdysvallat otti käyttöön tämän niin kuin konsulttipalvelukiellon, jota siis EU:ssakin on nyt sitten valmistellaan, ja siellä se kielto koskee siis näitä niin kuin tämmöisiä corporate consulting services, accounting, trust and corporate formation ja management consulting palveluita, joita nyt sitten yhdysvaltalaiset toimijat tai Yhdysvalloista käsin toimien ei saa antaa venäläisille oikeushenkilöille tai niin kuin henkilöille Venäjällä. Kaksi poikkeusta siihen sääntöön liittyy, eli yhdysvaltalaisetkin yhtiöt saavat antaa näitä palveluita sellaisille yhtiöille, jotka ovat yhdysvaltalaisten yhtiöiden Venäjän lain mukaan perustettuja tytäryhtiöitä, eli siis jenkkikonsernien tytäryhtiöt Venäjällä saavat edelleen vastaanottaa näitä palveluita myös yhdysvaltalaisilta konsulttiyrityksiltä muiden kuin yhdysvaltalaisomisteisten, eli esimerkiksi siis eurooppalaisomisteisten yhtiöiden osalta poikkeus ei ole näin laaja, vaan niille yhdysvaltalaiset toimijat saavat antaa näitä palveluita ainoastaan silloin, kun se palvelu liittyy tämän vaikkapa eurooppalaisen yhtiön, venäläisen tytäryhtiön toiminnan alasajamiseen tai sen toiminnan niin kuin myymiseen sitten paikallisesti joko kolmannelle tai sitten oletettavasti kelle tahansa muulle, vaikka niin kuin paikalliselle toimivalle johdolle. Sen sijaan sitten, jos se yhtiö on venäläisomisteinen yhtiö, niin sitten tosiaan mitään poikkeuksia ei sallita. Se, mikä on niin kuin eurooppalaisille näitä palveluita, tämän tyyppisiä corporate consulting-palveluita tarjoaville toimijoille huomattavaa, on se, että sitten siellä samalla sen, kun Yhdysvalloilla on eräs toinen executive order -pakotesäädös, jonka nojalla sitten voidaan lisätä eri sektorien toimijoita tänne Yhdysvaltojen SDN-luetteloon, oli se sitten puolustusteollisuutta ja montaa muutakin teollisuuden alaa, eli vaan sillä perusteella, että sinä olet yhtiö, joka harjoitat tämän tyyppistä toimintaa Venäjällä, niin sinut voidaan lisätä SDN-luetteloon, niin nyt nämä tämän tyyppisten palveluiden tarjoajat, tai OFAC antoi semmoisen säännöksen, että nyt tämän tyyppiset palvelut ovat sellaisia palveluja, että jos OFAC katsoo, että sinä ulkomainen yhtiö olet yhtiö, joka harjoittaa tällaisten palveluiden tuottamista Venäjällä, niin sinut voidaan pelkästään sillä perusteella lisätä tänne SDN-luetteloon, joka siis on tämmöinen niin sanottu secondary sanctions, toissijainen pakoteriski, joka johtaa siis siihen, että sellaiset yhtiöt, joiden palvelut ovat tällaisia, niin on nyt sitten syytä miettiä, että kuinka suuri riski heillä näiden palveluiden tarjoamisesta Venäjän markkinoilla olisi tämän johdosta, että Yhdysvallat on siis osoittanut julkisesti sitä paheksuvansa ja kykenevänsä tarvittaessa sitten kohdistamaan pakotteita myös tällaiseen yhtiöön. Toki nyt sitten kohta, jos ja kun se vastaava EU-säädös saadaan voimaan, niin sitten tietysti ei ehkä tarvitse miettiä tätä toissijaisten pakotteiden kieltoa, jos se eurooppalainen säännös on muotoiltu identtisesti tai riittävän tarkasti samanlaiseksi, niin kuin tämänhetkisen onnistuvan niin kuin transatlanttisen pakotekoordinaation puitteissa on varmaan niin kuin perusteltua toivoa. Onkohan niin, että se oli mun viimeinen substanssislaidi? Näin se oli. Eli tässä lyhyt päivitys siihen, että mikä on tilanne tänään ja mitä ollaan seuraavaksi odottamassa. Eli ei tässä
kovin paljon sen suurempaa viisautta minulla on ollut kuin mitä te olette varmaan itsekin pystyneet mediasta poimimaan. Mutta mielelläni otan kysymyksiä vastaan, tai jos jollakin on jotain sellaista viisautta, mitä olette pöydän alta saaneet, niin ja haluatte jakaa, niin kertokaa toki. Kiitos. Kiitos, Aleksi. Mä otan tänne ensimmäisenä tämmöisen kommentin, joka tuli tänne chattiin. Ei kysymys, vaan kehuja ja kiitoksia Aleksille. Infot täynnä asiaa ja niin selkeästi jäseneltynä ja esitettynä, että kyllä varmasti kaikki voimme yhtyä näihin kiitoksiin. Täällä on muutama kysymys. Onko tiedossa, että ulkoministeri olisi myöntänyt vientilupia, kun haettu ennen 1.5. tai ei ole myöntänyt, mutta siis kysellään ulkoministeriön vientiluvan päätöksien perään. Onko tällaisia havaittu? Tiedän, että ratkaisuja on tehty, ei varmaan aivan, että on varmaan niin, että on enemmän hakemuksia sisällä kuin on tehty, ja ratkaisuja on mun veikkaus, mutta olen tietoinen siis yksittäisistä tapauksista, joissa olisi myönnetty lupa, tapauksista, nyt en heti muista, että mä en ole ollut mukana hylätyissä tapauksissa, mutta sellaisia tapauksia toki on paljon, joissa ulkoministeriö on yhdessä sitten tämän luvanhakijan tai potentiaalisen luvanhakijan kanssa asiaa tutkiskeltuaan osapuolet ovat tulleet yhteisymmärrykseen siitä, että sen hakemuksen menestymisen mahdollisuudet ovat olemattomat, joten sen hakemuksen tekeminen ei ole ollut viisasta tai sen poisvetäminen on ollut perusteltua. Eli en nyt heti muista, että mä en ole itse ollut mukana semmoisessa, että olisi niin kuin tullut hylsy, mutta se voi johtua siitä, että ne on ehkä päätynyt sitten näin. Mutta samaan aikaan on niin kuin tiedossa, että on edelleen niin, että se, niin kuin ollaan tässä monesti jo puhuttu, niin se tilanne on resurssimielessä vaikea, että niitä varmasti käsittelyssä olevia hakemuksia on tosi paljon, ja pelkään pahoin, että siinä nyt sitten 1.5 viikkoa sitten, kun se tämä määräaika tuli siis niille, jotka ette tiedä, niin siis tässä on kyse siitä, että sen maaliskuussa voimaan tulleen liite 7 tuotteiden vientikielon osalta oli niin, että säädettiin, että jos sulla on ennen pakotteiden voimaantuloa oleva sopimus niiden tuotteiden viennistä, niin se oli mahdollista hakemalla siihen ulkoministeriöltä vientilupaa, joka piti kuitenkin hakea ennen 1.5, eli sen jälkeen sen luvan hakeminen ei edes ole ollut mahdollista. Niin pelkään, että on mahdollista, että kun senkin takia, kun yhtiöiden on ollut vaikea saada niin kuin tarkkoja neuvoja siitä, että mitkä asiat itse asiassa edellyttävät lupaa ja mitkä eivät, niin on varmaan ollut aika paljon semmoista, että on niin kuin varmuudeksi haettu silloin ennen 1.5, että ei sitten toi määräaikaa ei ainakaan sitten ryypättäisi siltä osin, että jos sitä lupaa olisi tarvittu. Näissä, niin kuin tästä varmaan viisastuneena, näissä sen jälkeen tulleissa uusissa vientikieloissahan tyypillisesti on siis se siirtymäaikasäännös on semmoinen, että sen vanhan sopimukseen perustuvan viennin saa semmoisen lyhyen siirtymäajan puitteissa toteuttaa ilman, että tarvitsee hakea mitään lupaa. Eli se on pelkästään se viejän vastuulla varmistua siitä, että se sopimus on olemassa ja sitten siihen määräpäivään mennessä se toteuttaa, eikä erikseen tarvitse pyytää, joka on tietysti varmaan niin kuin työresurssimielessä onkin ollut viisaampi ratkaisu. Jeps. Entäs sitten tästä Sberbankista? Sehän nyt ei vielä käsittääkseni on sitä Swiftistä irrotettu, mutta sillä uhataan. Miten suuri rike on, jos suomalaisen yhtiön Venäjän tytäryhtiö maksaa palkkoja Venäjän sisällä esimerkiksi B-pankkiin tai muihin pakotelistattuihin pankkeihin? Mites vastaat? Miten suuri rike? No, on niin kuin, disclaimeri tietysti ensin se, että se, että miten suuri rike se on, niin riippuu tapauskohtaisista olosuhteista. Jos on niin, ja myöskin siitä, että millä listalla se on ja kuka sen maksaa ja kuka päättää maksaa ja miten maksaa ja mistä maksaa ja mitä kautta ja niin edelleen. Mutta lähtökohtahan on siis tästä, niin kuin ollaan monasti näissäkin tilaisuuksissa puhuttu, niin useita huomioon otettavia tekijöitä on, joista ensimmäinen on se, että venäläinen yhtiö itsessään ei ole sen paremmin Euroopan unionin kuin Yhdysvaltojen pakotteiden niin kuin sitoma
silloin, jos se harrastaa puhtaasti Venäjän sisäistä toimintaa ja siihen liittyvää maksuliikennettä. Eli se ei kykene rikkomaan pakotteita, vaikka se maksaisi palkan Sberbankiin. Mutta ongelma on siis se, ensinnäkin se, että sen eurooppalaisen emoyhtiön ja sen eurooppalaisen emoyhtiön henkilökunnan ja johtajien on kiellettyä sitten suoraan tai välisesti osallistua liiketoimintaan pakotelistettujen pankkien kanssa, mukaan lukien sitten maksujen tekeminen sinne, jolloin sitten on niin kuin yrityskohtaisesti ja joskus jopa transaktiokohtaisesti niin viisasta syytä arvioida sitä, että onko siinä toiminnassa, mitä sen listatun pankin kanssa siellä harjoitetaan, niin joku semmoinen yhteys Euroopan unioniin tai eurooppalaisiin yhtiöihin tai toimijoihin, että se eurooppalainen emo tai muu henkilö sitten voitaisiin katsoa, että se on ikään kuin osallistunut pakotteiden vastaisesti johonkin toimintaan tai kiertänyt pakotteita tai näin. Varmaan on niin, että yhtiöt on vähän että on erilaisia ratkaisuja ja riskipositioita tämän osalta omaksuttu siinä Venäjän toiminnassa. Ja sitten lisäksi jo näiden pankkien osalta niin kuin Sberbank, joka ei ole EU:n niin kuin täyskieltolistalla, mutta on siellä Yhdysvaltojen täyskieltolistalla, niin siinähän on sitten vielä lisäksi näitä niin kuin yhdysvaltalaisille pakotteille ominaisia niin kuin ekstraterritoriaalisia rajat ylittäviä riskejä, jotka liittyy yhtäältä siihen, että Yhdysvallat niin kuin näiden eri säännösten pohjalta voi siis sanoa, että jos joku harjoittaa liiketoimintaa Sberbankin kanssa, niin se voidaan ikään kuin tälle yhtiölle kostaa lisäämällä se yhtiö, joka sitä liiketoimintaa Sberbankin kanssa harjoittaa, niin sitten Yhdysvaltojen SDN-luetteloon. No, jos se on yksittäinen pieni maksu, palkanmaksu siellä täällä, niin todennäköisesti se on juuri tämä yhtiö, jolle Yhdysvallat sitten sen kostaa, niin on tietysti pieni, mutta se on nollaa varmaan suurempi. Ja sitten mitä tietysti laajamittaisempaa se Sberbankin kanssa harjoitettu toiminta on, niin sitä varmaan enemmän se altistaa sille riskille, että sitä joskus joku sitten kriittisesti arvioisi. Ja samalla on totta kai sitten vielä se kolmas näkemys, joka näihin Yhdysvaltojen pakotteisiin aina liittyy, että minkälaisia sitoumuksia te olette antaneet teidän kumppaneillenne, teidän vaikkapa rahoittajille, että nojaako teidän toimintanne vaikkapa semmoiseen lainaan, jonka te olette saaneet joltain taholta, joka on sanonut, että tämän lainan teille myöntämisen ehtona on se, että teidän liiketoimintaa ei millään tavalla kosketa Yhdysvaltojen pakotteiden kohteena olevia toimijoita, ja sitten voiko olla niin, että maksamalla sen palkan sille työntekijälle sinne Sberbankiin, että toimitte tavalla, joka on niin kuin periaatteessa default sitten sen teidän niin kuin, teille elintärkeän lainan osalta. Et on tosi paljon asioita, joita pitää niin kuin ottaa huomioon, ja ymmärrän myöskin, että paikallisesti on sitten muita riskejä ja muita asioita, jotka pitää ottaa huomioon, ja johonkin järkevään lopputulokseen pitää sitten siinä päätyä. Joo, toi on kyllä hankala tilanne, koska tosiaan perinteisesti Venäjällä Sberbank on nimenomaan palkanmaksupankki, ja siinä on aika kova ruljanssi sitten niiden muuttamisessa. Sitten täällä on kysymys vientilupaan liittyen vielä, että jos yritys on jo saanut vientiluvan laitteelle ja Tullikin on käynyt sen tarkastamassa ja on todettu siis, että se ei ole pakotteiden alainen tuote, niin pitääkö sen saman laitteen tai samanlaisen laitteen seuraavan lähetykseen tehdä sama prosessi? No joo, kaksi huomiota, josta ensimmäinen on siis se, että nyt ei ole ihan selvää kysymyksestä, että mitä oikeastaan on, niin kuin, mitä ulkoministeriö ja Tullin kanssa on niin kuin keskusteltu. Eli lähtökohtahan on siis se, että siellä pakoteasetuksen liitteessä määritellään, että mitkä tuotteet ovat vientikielossa ja sitten tiettyjä perusteita, joille vientikielossa oleville tuotteille on mahdollista ulkoministeriön myöntää poikkeuksellisesti vientilupa. Ja sitten toisaalta on mahdollista, että ulkoministeriöltä voi epäselvissä tilanteissa pyytää lausumaa siitä, että onko tämä minun tuotteeni sellainen tuote, että se on vientikielossa, vai onko se sellainen tuote, että sille ei tarvita vientilupaa. Ja nyt jos on ollut niin, että on ollut tuote, että on tuote, joka on vientikielossa ja sille on saatu vientilupa, niin on selvää, että sitten seuraavan samanlaisen tuotteen vienti edellyttää niin ikään vientilupaa, koska se on nyt tuote, joka on vientikielossa. Ja voi olla, että sitä vientilupaa ei tietysti enää voi edes hakea, jos se on esimerkiksi sellainen, että sille olisi pitänyt hakea vientilupaa vanhan sopimuksen perusteella ennen sitä 1.5. tai se ei edes ole vanha sopimus. Toisaalta sitten, jos on niin, että se ulkoministeriöltä saatu signaali on se, että tämä tuotteen ei ole
vientikiellon piirissä. Se ei löydy liitteestä 7, sitä ei kuvata siellä, eikä sen tullinimike löydy liitteestä 23 tai muusta vientikieltoliitteestä, niin silloin kysymyshän ei ole vientiluvasta, vaan siitä, että on todettu, että tämä tuotteen ei ole vientikielussa, jolloin sen saman tuotteen vieminen ei jatkossakaan ole vientikielossa, ellei sitten taas ole käynyt niin, että sitä asetusta on sen jälkeen muutettu, kun se arvio on tehty. Eli sitten jos on tullut uusi vientikielto, niin sitten se voi olla kielletty. Eli jos ulkoministeriöltä on kysytty vaikkapa 1.4., että onko tämä tuote vientikielossa, on vastanneet, että ei ole, niin sitten tietysti silloin 8.4., kun tuli tämä laaja uusi laajennus, niin on täysin mahdollista, että se tuote nyt on siellä vientikielossa. Eli riippuen kysymyksestäsi, niin siinä oli siihen potentiaaliset vastaukset. Minusta sinä vastasit aika selkeästi tähän kysymykseen. Mutta siis tarkoittaa sitä, että kyllä joka kerta pitää aika tarkkana olla ja tietty prosessi siellä yrityksessä käydä läpi tämän asian varmistamiseksi. Just niin. Ei ole helppoa. Meillä ei ole nyt enempää kysymyksiä täällä chatissa. Me kiitämme osallistujia ja erityisesti Aleksia jälleen kerran, että tulit tänne meille kertomaan ja avaamaan näitä monimutkaisia asioita. Osallistujille tiedoksi, että tosiaan niin kuin sanoin tuossa aiemmin, niin tarkoituksena on heti kun tämä EU:n 6. pakotepaketti tulee julkiseksi, niin nopealla aikataululla järjestää uusi pakoteinfo ja siitä lähetämme sitten tietoa, kun se mahdollista on. Kiitoksia kaikille osallistujille, oikein hyvää päivänjatkoa. Nähdään taas seuraavissa infoissa.